Tervetuloa seuraamaan koko perheen hassun hauskaa ohjelmaamme Arvaa tai kuole. Tässä nauruhermoja kutkuttelevassa koko perheen ohjelmassa kyselemme kysymyksiä onnellisilta perheiltä ja väärin vastanneille idioteille annetaan kuulakallo. Ja viimeiselle ihmiselle, kenessä henki pihisee, tarjotaan runsaat 200 € käteen. Aloittakaamme peli. Martta, ensimmäinen kysymys menee sinulle. Missä sijaitsee Suomen kansallisteatteri? Minä tiedän tämän. Se on tietenkin Helsinki. Voi, Martta. Vastaus meni nyt ihan väärin. Oikea vastaus on Suomessa. Eiköhän pistetä. Seuraava kysymys menee sinulle, Jarkko. Missä sijaitsee Helsinki? No tämähän on aivan helppo. Suomessa tietysti. Voi, Jarkko. Nyt meni vastaus väärin. Kuula kalloon! Oikea vastaus olisi ollut Ruotsissa. Joten eiköhän pistetä kuula kalloon! Siis Helsinkihän on. Sehän on Suomessa. No,